Halo? Halo, kuka siellä? Mitä? Onko se Halem siellä? Kuka tahtoi tietää? No, se on Honkasen Anssi tältä Radio Energyltä. Se oli Anssi Honkanen, minun hyvä ystävä. Mä luulen kuule ensin, että siellä soittaa Sergei. Siis, kuka Sergei? No se oli yksi Sergei vaan, jolle minä olen rahaa velkaa. Sergeistä hän oli kauhean vihainen, minä en halua vastata hänen puhelun nyt kuule. Just okei, no miksi edes kysyä. No hei Halem, mulla on ihan asiaakin, nimittäin kuten sä ehkä tiedätkin, niin Suomihan on nyt valittu maailman parhaaksi maaksi. Me haluttaisiin tietää, että miten sä noin niin kuin maahanmuuttajana näet tämän asian? No kuule, mä olen aivan samaa mieltä. Suomi on kuule hyvä maa tehdä business kuule. Niin, sullahan on ollut aika monenlaista yritystä. Kyllä ole kuule, tämä on hieno maa, kun sä voi huijaa, tai siis sä voi saada starttirahaa monta kertaa, jossa pystyy huijaa, tai siis esittämään hyvä business-idea. Joo, no sä tarvitset tuntea aika hyvin nämä systeemin koukerat. No kuule, hyvä maa olla tämä kuule, täällä ole tyhmä verottaja, sitä ole helppo hoitaa, ulosotto miestä pääsee karkuun, poliisi kaisaa kuule kiinni. Pankki antaa lainaa, ei tarvi maksaa takaisin. Hyvä homma kuule, mutta huono homma ole se, jos laina rahaa väärältä ihmisiltä kuule. Eli siis sä oot tullut tänne tekemään vaan erinäisiä talousrikoksia? No ei minä sanoa sitä rikos, mä sanon se oli hyvä bisnes. Just. Aivan eri asia olla kuule minun ja Mahmutin kotimaassa kuule, siellä oli kaikki hirveä kuule. Miten niin? No kuule minun kotimaassa, jos ei maksa verottaja lyödä sulta käsi irti. Jos sä juokse poliisi karkuun, poliisi lyödä jalan irti. Jos sä menee sänky toisen miehen vaimon kanssa, lyödään sulta. Joo. Mä voin kyllä kuvitella, että mikä lyödään irti. Ei kuule, kaverit lyödä olkapäälle. Sanoo, että hyvä mies, kauhea sonni, se on ainoa hyvä asia minun kotimaassa. Okei. No hei Halem, nyt on pakko kysyä yhtä asiaa kyllä. Kysy pois Anssi Honkanen, se oli mun hyvä ystävä. Hei, me ollaan tunnettu aika pitkään ja mä en vieläkään tiedä, että mistä sä oot kotosi. Mitä se tarkoittaa? Sanoiko se, että Halem ei ole mistä kotoisin? Alkaako se haukku sun hyvä ystävä? Ei, kun mä tarkoitin, että mä en vieläkään tiedä, että mikä se sun kotimaa on. Ai se tarkoittaa sitä. Niin, että mikä se on? Mikä? No, sun kotimaa. Mitä siitä? No, kerro nyt, että mikä sun kotimaa on. Haluatko sä tulinen vai mieto kastike? Mikä kastike? Mihin? Sun kebabi, tulinen vai mieto? No, kai mä sen miedon sitten otan. Ei ole, mieto loppuu.